Minut toi Iisalmen rakkaus. Sitten rakastuin myös tähän kaupunkiin. Olen ollut 23 vuotta tällä Valiolla töissä. Parempia työkavereita saa hakea. Ollaan erilaisia persoonia, mutta meillä on kyllä tiimihenki saamaton. Mä tulin Lunavuudelle ihan alun perin kesätöihin. Sain täällä sitten enemmän vastuuta ja aloin tehdä täällä myös mun opinnäytetyötä. Me tehdään tunneleista ja kaivoksista turvallisempia kaikkialla maailmassa. Kiinassa kotikaupungissani oli 21 miljoonaa asukasta. Täällä olen oppinut arvostamaan omaa rauhaa, omaa aikaa. Iisalmi on mulle tosi rakas paikka. Ja täällä on tosi kaunista, rauhallista ja turvallista. Harrastukset, mitä minä harrastan, niin kaikki on lähellä. Pitkä matka ei itsellä ole oikeastaan minnekään. Täällä tehdään paljon asioita nuoria ajatellen. Täällä on myös liikuntamahdollisuuksia tosi paljon. Iisalmen rauhassa saa uppoutua ajatuksiinsa, sitten sitä jaksaa kiertää maailmaa. Nautin perheestä, ystävistä ja elämästä. Onnellisuudesta. Ja 4 työpäivän jälkeen on 6 vapaata. Siinä kerkkii pallaa. On kyllä uskomattoman paljon osaamista näin pienessä kaupungissa. En halua lähteä täältä minnekään.